Tänään on tiistai. Ja. Mulla on jotenkin tosi kummallinen olo. Mun päätä särkee, mun ihan tukossa. Niin mä aloitan tämän päivän nyt tämmöisellä. SARS-CoV-2 pika-antigeenitesti nenästä. Ei auta. Et ennen kuin tässä nyt tulee yhtäkään asiakasta, niin pakko. Ja sit mä oon väsyttää ihan hirveästi. Niin. Mä nyt haluan varmistua, että mä en oo ympäristölle vaarallinen. Niin ei muuta kuin niin. Tikkua nokkaan ja katsotaan, mitä sitten seuraa. Kuista tän ajetaan. Pese kädet. No niin, käpälät on pesty. Sitten. Laatikossa oleva putkipidete ja missä putkipidete? Tuo. Biohazard specimen bag. Tää on tää liuos. Avataan tää. Tötterö nuo. Tötterö pannaan tuohon. Varmaan kaivellaan nenää sit seuraavaksi. Aseita näytetikku sieraimeen noin 2 cm syvyyteen. Noi. Sitten on sama svenska. Kaukista pitää yrittää siellä. Hyvin saatana kuttaa. No, sitten se. Tökätään vissiin tänne. Nyt me sekoitellaan. 10-15 sekuntia. No niin, nyt sitä on lillitetty siellä. Noi. Sitten me otetaan tää itse lätkä. Testilätkä. Avataan testilätkä. Näin. Jännää. Ja tätä nyt pitää sitten odotella vartti. No, sitten odotellaan vartti. Joo, siis onhan tää tietenkin mahdollista, että tää on ihan hillitön migreeni. Koska tuossa testiliuskassa nyt ainakaan vielä ei näy mitään ja tässä on mennyt 5 minuuttia. No, mä nyt otin sitten vaan 1200 mg Ibumaxia ja toivotaan, että se menee sillä. Et tänään onneksi on silleen inhimillinen päivä, että nyt ihan älyttömän myöhälle pitäisi mennä. Täällä me nyt sitten vaan mennään. Et tää on justiin näitä yksin yrittäjän, tai ei ylipäätään yrittäjän riemoja. Et sitten niin pikku migreenit mitään, että ei muuta kuin niin menoksi. Mutta emme lannistu, meikä vetää meikit naamaan ja sitten tää päivä taas lähtee. Ei oo koronaa. Hyvä näin. No, ei siinä. Show must go on. Ei muuta kuin homma. Päivän 2 ekaa asiakasta on saatu valmiiksi. Ja nyt sitten tulee 3 kappaletta hiusten leikkuuta, eli 1,5 tunnin välein vaihtuu nyt sitten asiakas. Ja sen jälkeen tulee raidat ja leikkuu puolipitkään tukkaan. Ja se pitäisi jotenkin hellävarasti saada aikaiseksi, koska nähtävästi hänellä viimeksi on napsahtanut tukka poikki, kun tällaista operaatiota on tehty. Niin saa nähdä, mitä siltäkin nyt sitten on tulossa. Mutta mulla on nyt 20 minuuttia aikaa, niin mä otan ja heitän evästä naamalle ihan samaista jauheliha lehtikaali vokkia tiedossa tänäänkin. Jaha, sitten seuraava asiakas on ainakin 10 minuuttia myöhässä.
silleen huono homma, että me ei keritä leikkaamaan tukkaa, jos hän tulee vielä tässä. Niin. Moi moi. Mutta sit mä, ei rasvaa mun kisu. Kisu on parantunut hyvin, tai siis kisut ovat parantuneet hyvin. Et vähän huomaa, että pientä rupeaa täällä hessukohassa on, mutta tota, ihan ok. Ei muuta kuin rasvaa päälle. Et katsotaan, jos viikonloppuna märkkäilis vähän lisää kuvaa tonne omaan koipeen. Niin. Vähän lisää harjoitusta. Teiks on nätti kisukuva. No, tässä on nyt mulla sitten Martin verran aikaa, niin tota... Kattella vaikka YouTubea. Tai siis siivota ja laittaa paikkoja kuntoon, jos niinku oikeesti olis, mutta... Jos olet kumminkin, kattelisi vähän tubea mieluummin. Koska tota, mä en oo kerinyt katsomaan kenenkään videoita siis pitkään aikaan. Niin, olis kiva vähän vilkaista, että mitä immeiset on tehnyt. Noniin, päivän hommat saatiin ajoissa valmiiksi ja mä luulen, että seuraava temppu, mitä mä teen, niin kynsihuolto. Mä osittaisen huollon kerkisin jo viime viikolla tekee, mutta ajattelin, että nyt mulla on tunti aikaa, niin mä käytän sen hyväkseni ja itseeni. Nyt on käpäleissä niitä huollettu ja tuli ihan ok, mutta en vielä ruvennut koristelemaan, koska mä ajattelin, että meidän kotiin niin laitellaan isännän kanssa sitten ruokaa. Sitten mä veikkaan, että me tehdään salaatti. Kyllä, me teemme salaattia. Se on hän siinä valmistelee. Joten meikäläinen ottaa ja rupeaa paistelemaan kanoja. Tällä kertaa mä laitoin tähän savustettua paprikaa, valkosipulia, pippuria, ihan siis musta pippuria, valkosipulia ja sit mä pistän vielä suolan ja ihan perus kanasuikaleet myö tänne ängetään. Ja siellähän meillä on kerasalaatti. Oliko se ruukku? Mikä se oli? Ruustinnan salaatti. Oliivia ja kurkkua ja persikkaa ja ananasta ja sitten tuo parhain, eli leipäjuusto. Että jos ei näillä nyt selviä hengissä sitä tänään, niin kyllä on kumma. Ja siitä hengissä selviämisestä, niin tuolla oli muuten ihan älytön määrä nyt porukkaa liikenteessä, koska mielettömän hieno keli. Arska paistaa ja siellä on, mitä mä sanoisin, hyvä, ettei 9 astetta lämmintä. Niin tuolla oli rantaraitilla nyt kaikki kuukat ja kaakat liikenteessä ja ylipäätään siis kaupungissa tai kaupunkiin päin oli tulossa tosi paljon jengiä. Niin sai kyllä mennä pikkusen silleen varovasti. Että huomaa, että siellä on kaikki nyt kaivannut fillarit esille ja niitä nyt sitten siellä ahkerasti ulkoilutetaan. Mutta itse en ole vielä Jyväsjärveä kiertänyt, en tiedä, että miten mahtaa tulla toisella puolella järveä sitten olla tilanne, että minkälainen keli siellä mahtaa olla. Mutta tää puoli on ainakin ihan sulla. Sitten ne kuuluisat kanat, ja siis tämähän on yksi ärsyttävyys avata tämä kotimaista laatikko, koska tää yleensä rätkähtää silleen, että puolet kannasta jää kiinni tähän laatikkoon. Oi, että kukaan immeistä, mä päästään tuonne parvekkeelle syömään. Siellä on sen verran lämmintä, että nyt siellä tarkenee hyvin. Nyt kun jälleen kerran tarkenee, että siellä on ollut suhteellisen kylmää nyt tässä niin kuin viime aikoina. Niin nyt vihdoin viime, niin kun rupeaa pikkuhiljaa kevät näyttää merkkejä. Mä yritän laittaa villasukkia tässä samalla jalkaan. Näin. Isän täällä latii meille ruokaa. Oikein. Kevyet annokset. Mitä me vielä tarvitaan? Salaatin kastike. Felixin Thousand Island. Tää muuten sopii mun tukka. By the way. Salaatin kastike sopii. No, kany! No niin, se kyllä sopii. Kaikkia sitä. Mitäs mun tursuille kuuluu?
Mitä mun tursuille kuuluu? Voi tursut on jo isoja. Isoja tursuja. Olisiko niillä antaa vettä? Liljat on yhä edelleen tuon näköisiä. Kohan ne ihan tuhoon tuomittu. En tiedä. Ei, on tuolla yksi! Tuossa on yksi. Niin, siellä on paro yksi. Siellä on kuule yksi. Hurra, hurra. No, ainakin yksi lilja on nyt sitten tulossa. Siellä oli yksi lilja. Jee. Yeah. Yeah. Oli, ei ole enää. No, toivon mukaan se on yhä edelleen siellä, mutta siis, you know. Ei muuta kuin salaattia. Aina vähän auringonlasku paranee. Tosi makeata. Tultiin ottaa muutama kuva täältä vielä pihalta. Mutta semmonen video nyt tällä kertaa. Oikein paljon kiitoksia, kun katsoit Metsin videon. Ja ota ihmeessä kanavaa tilaukseen, niin me nähdään sitten seuraavalla videolla. Moido!